pappa aikana osti itselleen työpaikan niin sanotusti auton ostamalla ja sit koko perhe eli ja hengitti sitä yhtä kuorma-autoa ja mun isäni on siihen aikanaan sit noussut mukaan ja yötä päivää töitä tehtiin helvetisti ja silloin meidän kaikkien talot rakennettu sillä työllä. Me ollaan nyt täällä Kullaan kunta. No, nykyään Ulve on kaupunki ja on varmaan 20 vuotta, mutta tää on meille kullaalaisia Kullaa. Tää on mun syntymäkotipaikkani. Vuonna 1971 minä olen tässä pihapiirissä autokuelämääni ja isäni on tänne tullut aikanaan perheensä kanssa vuonna 60. Nyt me voitaisiin katsella näitä valokuvia ja katsoa mitä se alkutaivaalla on ollut. Jos me mennään tupaan ja katsellaan kuvia siellä. Tässä meidän ensimmäisessä historiikkikuvassa, niin tässä on kuva, missä isäni on hevosen kanssa metsätöissä. Vuosiluvusta en tarkkaan tiedä, mutta niin nuorelta isä näyttää. Isä on syntynyt 40, hän kuoli 3 vuotta sitten ja tässä ollaan varmaan 16-18-vuotiaana. Eikä sieltä se kosketus metsään tuli, kun on joutunut muistaakseni jotain 15-vuotiaana, hän on johonkin pöllimettään sitten lähtenyt. Kuvauspaikka on todennäköisesti Ahmauksen kylä, on hänen syntymäkotikylänsä tästä kylästä, niin 5 kilometriä Tampereelle päin. Ja se on se paikka, mistä meidän perheen, meidän suvun metsätyöura ja metsäalalle päätyminen on alkanut. Että hevosella on ensin aloitettu ja sitten on siirrytty autoihin. Vuonna 1961 hän sitten aloitti autoilun ja tässä on tämmöinen nokallinen auto. Auton ovenkahvasta pitää mies kiinni, hänestä ei ole tietoa, mutta se on varmaan erillinen omistaja, kun tuossa ovessa lukee erillisen omistajan nimet. Ja kuormana on 2-akselisen Volvon kuormana on ilmeisesti metrin mittaista kuorittua pölkkyä. Ja nykyään kun tuo puoliperävaunusysteemi on niin yleistä, niin on sitä osattu meilläkin. Siinä on veljekset, isä ja hänen veljensä, niin nojailevat nokkavolvoon samaan kyseiseen Volvoon kuin tuossa äsken. Siihen on rakennettu puoliperävaunu perään ja nimenomaan käsin tehtyjä kuormia. Tuossa kohtaa ei ollut minkäänlaista koneellista vielä. Siinä sitten tyytyväisen näköinen isäntä nojailee Volvo-kuorma-auton nokkaa. Mun mielestä hauskaa on tuommoinen aikaan kuuluva lakki. Olikohan se sitten niin kuin automiehen lakki vai autoilijan lakki vai autokuskin lakki, mikä se on, mutta tämmöinen lätsäpäässä. Niin muistan, kun isä puhui jotenkin siihen tyyliin, että kun autoilu niin naftakaan ei maksanut kuin muutamia, oliko se 10 vai 20 penniä litralta, että kuinka se halpa asia oli, mutta ehkä silloin taksakin oli vähän erikoinen kuin nykypäivänä. Sitten tässä kohtaa tuo on ollut käytettynä ostettu auto, ilmeisesti auto numero 2 toi auto tuossa, mutta nyt sitten päästään jo ihan uuteen Volvoon ollut päästy kiinni. Ja tässä kuvassa ollaan talvisessa kuvassa, siinä on oikeastaan sama auto 2 kuvassa. Toisessa isännällä on hattu päässä, kravatti kaulassa, puku päällä. Mutta pointtina on se, että siinä kohtaa on menty Suorenniemelle Anoppilaan kylään ja kun muuta autoa ei ollut, niin se lähdettiin kuorma-autolla. Tuolla on Hiapi nosturilavalla, mikä löytyy meiltä vieläkin. Aikansa nosturi, missä on ollut jatke, mikä on ollut niin kylmä, se on käsin ollut jatkettava puomi. Sitten siinä on ollut vinssi ja toi tornihan on ollut teleskooppi. Se torni on noussut. Tuo puomi on pysynyt vaakasuorassa koko ajan mun käsittääkseni, mutta torni nousi ylemmäksi. Tässä on se taas menty vähän kehityksen eteenpäin. Siinä on sisu, ollaan 70-luvulla. Taas on soraalava sisussa. Tämä on tämmöinen kuva, kun auto vaihtamassa, että siinä on, minä olen toi pikkusempi ja isosiskoni, mikä on mua 3 vuotta vanhempi, niin on tuossa vieressä ja siinä me poseerataan ylpeänä isin autojen vieressä. Tähän aikaan toi puunajo, niin sehän on ollut tässä varmaan aika paikallista, että tuskin näillä kovin kaukana käytiin. Tehtaita oli kyllä Kyröskoskellakin silloin jo, Porissa oli vastaanottoa. Mä luulen, että Normarkkuunkin Auströmin jotain otti, että aika lyhkäisellä matkalla näitä varmaan sitten ajeltiin, mutta pointtina oli se alkuvaiheessa, että kesällä ajettiin soraa, tämän kyllä yhdellä paikallisella sorakeisarilla heittomerkeissä, ja talvet ajettiin puuta. Et siihen aikaan oli ihan niin kuin vaihtolava vehkeet jo olemassa. Samatoin noin fontti auton nimissä on säilynyt monessa autossa. Noihan maalattiin käsin. Muistanko, meillä on autotalin seinässä semmoinen sapluuna, mikä on tehty jostain tervapaperista ja se oli sutilla maalattu ja ne nimet kylkeen.
Siinä on sitten kyseinen sama auto, mutta mä luulen, että siinä on väri vähän vaihtunut freshimmäksi. Oletan, että se on maalattu. Ja siinä oikein näkyy ajan henkeen karhuketjut, millä ei kuorma on köytetty. Ja tosiaankin sitten kun laukastiin tolppia, niin ketjuthan piti ottaa tolpat mukana. Ja siinä se isäntä sitten nojailee ja auttaa seisoskelee auton vieressä ihan peilisillä ja jäätikkö alla. Siinä on talven tuntua. Lunta ei paljon, mutta liukasta on. Se on aika tyypillistä täällä meidän Länsi-Suomessa, että talvi voi olla ohut, mutta liukasta riittää ihan varmasti. Kyllähän mä lapsuudessa muistan senkin, että kyllähän isä paljon pois oli kotoa. Aikaisin lähti ja monesti tuli myöhään kotiin. Sitähän se elämä oikeasti oli. No, en mä voi koskaan sanoa, että olisin mitenkään kärsinyt siitä, että isä oli paljon poissa. Se oli sen ajan toimintatapa ja se oli hänen työnsä. Ja silloin ne ei ajanut mitenkään kahta vuoroa, vaan se oli sitä niin toisaalta aika hulluakin pitkää päivää yksinään ajamista. Ja kyllä mä lapsuudessa muistan paljon niitäkin sitten taas, että kun isä on ollut paljon töissä, niin kun meillä karjaa oli, niin kyllä mä oon monta kertaa mennyt navettoon apuun, kun äiti tarvii apua. Jos sonni karkas, sonni ripi kahleet irti, niin kyllä mä siinä aika pikkupoikana on apuun mennyt. Ja monet lehmän synnytykset on hoidettu äitin kanssa. Niin, sitähän se oli. Ihan semmoinen niin rikasta, sanoisin aikana. Jälkeenpäin miettinyt, että eihän mä lapsena paljon mitään harrastanut, että se oli tämmöistä työntäyteistä elämää hyvin paljon, mutta se oli maalaistalon elämää. Periaatteessa armeijasta, kun on korttini saanut, olen loppuvuodessa syntynyt, niin mähän sitten vähän jouduin korttien odottaa, että sain sen sieltä. Mutta siitä asti sitten niin tämä on leivän taloon tuonut. Silloinhan taksat sovittiin valtakunnallisesti. Silloin oli taksavihko, mistä katsottiin ajon hinta. Ja muistan, että minä olen nyt noita Scoutin toiminnassa ollut mukana koko ajan, ja muistan myös, että kyllä isäkin kävi Huittisissa mummolan motellilla autoilijoiden kokouksissa, että kyllä isä käytiin, se oli aika vireätäkin oikeasti täällä päin silloin, että autoilijakollega tuli Laviasta ja poimi kyytiin ja mentiin kokoukseen sitten kuuntelemaan menoa. Mun ensimmäinen työkaluni kosketuspuunajo on 140 Scania. Hevosvoimia taisi olla 360. Tässä kohtaa on 2-akselinen perävaunu perässä. Ja ajan hengen mukaan niin tehtaalla ollaan mittapaikalla ja tehtaan mittari mittaa siinä puukuormaa. Ilman heijastevaatteita, ilman kypärää, ilman mitään turvaliivejä ja viirejä. Silloin niitä ei tarvittu. Ja todennäköisesti kuljettaja seisoo vieressä ja katsoo, että millainen mittaus sujuu ja toivoo hyviä motteja. Todennäköisesti Kaskinen on paikkana. Muistan semmoisenkin joskus, kun isän kanssa menty kaskisiin viemään kuitukuormaa, niin meillä oli onget mukana. Me on keskellä yötä ongittu kaskisreissua kalojakin siellä. Että se on hyvä, että silloin oli aikaa myös onkimiselle. No nyt päästiin sitten meidän museo-osastolle näköjään tänne viidakkoon. Vähän on männyt jo kasvanut, mikä on hyvä esimerkki siitä, että kyllä metsä kasvaa Suomessa. Nosturi on ollut paikallaan parikymmentä vuotta ja siinä on komia mänty edessä. Valokuvissa kun katseltiin, niin siellä oli Sisu ja Scania rinnakkain, nokalliset autot, niin siinä on nosturi, mikä sen Scanian päällä oli. Vuosimallia 77 näyttää olevan ja Hiiappi on merkki ja tosiaankin tukialat ei leviäkään ja nostoluokka mahtoko 6 tonnia ja semmoinen hauska erikoisuus nykypäivään, niin hydrauliikkasäiliö on nosturin alaosassa. Ei ole hydraulisäiliö käytetty lainkaan. Melkoinen laite. Ja taittunut kaksinkerroin vähän kuin Z, mutta ei ole Z-nosturi. Mutta sillä on 2 metrin kuitua pistelty kovasti kyytiin. Hallintavipuja on ihan kaikkineen 6 kappaletta, koska jalkapolkimia ei ole lainkaan. Ja istuinpaikka on ergonominen, puhdasta peltiä. Varmaan heitetty lampaantaljaa peffan alle talvella, ettei ihan jäädytä. Lapset oli pieniä, ne on mua sisuhytissä ollut mukana ja juuri ratsiaan. Ja poliisi tuli sanoa mua jossain kohtaa, siinä kun asia meitä mua tutkittiin, että siellä lapset tappelee hytissä, että meneekö vähän kurkkaamaan, niin minä menin katsomaan. Kans sitä aikaa, että silloin oli useampia tanavia hytissä ja se kaikki oli ok. Että. Mä oon varmaan ensimmäisen 10 elinvuottani viettänyt suurimman osan kesistä nimenomaan tässä pihapiirissä. Kyllä tää on se mummola nimenomaan.
ainahan hänkin on sillä lailla aika paljon ollut mukana tässä touhussa. Muistan itse, että se on 4-vuotias, kun mä oon sille sotkenut lumipenkkaan kouluun, että seiso siinä, mä teen kuormaa, kun oli joku tilanne, että metsässä oltiin yhdessä. Jos joku ei muutu, niin autoilijoiden lastenhoitomurheet, niin on minut poljettu lumihankeen pikkupoikana ja saman kohtalon on tytärkin joutunut kokemaan kuormanteon aikana. Ja on tämä meidän omistajien rooli muuttunut tosi paljon tässä koko logistiikkaketjussa. Mä muistan sen hyvinkin semmoisen työorientoituneena tämä autoilu ja aina oltiin menossa tuulispäänä ja paikattiin kiintiöitä ja niin poispäin. Ja nyt se tapahtuu enemmän konttorin puolelta ikään kuin se asioiden paikkaaminen, tulipalojen sammuttaminen. Niin nyt vanhimman ja nuorimman kuljettajan välillä on yli 10 vuotta, vanhimman olles 33. Niin, mutta se, että miten tähän on päädytty, niin kyllä se on tämä alan vallitsema kuskipula yleisesti. Joo, nyt Ari varsinkin sanoisin, että melko rohkeana alusta asti ottanut nuoria mettäkoulultakin työharjoitteluun ja koulinut niistä sit näköisiään ja omiin tarpeisiin sopivia. Ja sitä kautta meillä on nyt vanhinkin työntekijä on meillä aikanaan koulussa tullut. Ja edelleen mielestäni se on aika hienoa, että 30 kaveri on nyt tehnyt tähän mennessä koko työelämänsä yhdessä työpaikassa. Se on aika harvinaista tänä päivänä. Sanoisin kyllä, että meidän liikka on onnistunut pysymään sopivaa etäällä. Taitaa hevoset kiinnostaa enemmän kuin kuorma-autot kumminkin tällä hetkellä. Mutta ei siltä välty tiedostamasta, että millä se leipä kotia tulee.